Tänään on Itämeri-päivä, elokuun 27. päivä ja Itämeri-päivää on vietetty viime vuodesta lähtien, mutta täällä meillä ihan ensimmäistä kertaa tänä vuonna. Täällä on Baltic Sea Action Group paikalla ja heillä on oma piste, jossa kerrotaan Itämeren monimuotoisuudesta ja varsinkin vedenalaisen luonnon monimuotoisuudesta. Ja ehkä vetonaulana siellä on ollut tämmöinen sukellusnäytös. Me halutaan tietää, että mitkä alueet olisi mahdollisimman monimuotoisia ja mitä siellä ylipäänsä on. Vedenalainen luontohan on suht huonosti vielä tunnettu. Nyt siitä on tässä Velmu-hankkeessa kyllä kerätty jo yli 10 vuoden ajan tietoa, mutta vieläkin siellä on sellaisia alueita, joissa ei ole käyty. Niin tässä oli tommonen kivikkopohja ja sitten siinä oli myös syvemmän oli hiekkaa. Sieltä löytyi esimerkiksi tää hapsivita. Tää on tällainen vesikasvi tässä peittyneenä aika lailla tollaiseen irtonaiseen rihmalemään, mutta aika semmonen yleinen monessa paikassa oleva. Sitten löytyy ahdinpartaa eli Cladophora glomerata. No se näkyy ehkä parhaiten tuossa purkissa. Se on tommonen vihreä, tosi yleinen just tässä matalassa vedessä. Sitten löytyy suolilevä ulvaa, joka on myöskin tommonen vesirajalaji tyypillisesti ja usein vähän rehevissä paikoissa. Ja sitten täällä on näitä pieniä eliöitä. No, tää on ehkä aika tyypillinen tässä Helsingin edustalla, että nämä varsinkin nämä sisäsaariston paikat tässä Helsingin edustalla niin on usein aika reheviä. Et sitten kun tuonne ulospäin mennään, niin siellä ei ole enää niin rehevää. Eli yleensä me tehdään sukelluslinjalla niin, että merkataan pohjan laatu ja sitten kaikki löydetyt lajit ylös ja sitten mikroskoopataan ne usein kyllä, niin moni levälajeja ei pysty tunnistamaan silmämääräisesti. Mutta sen kummemmin ei säästetä niitä, ellei ole jotain tosi erityistä. Niin yritetään kerätä tietoa indikaattorilajeista, eli sellaisista lajeista, missä voitaisiin määrittää sitä meren tilaa. Me ollaan katsottu esimerkiksi tietyistä lajeista niin alakasvurajoja, eli sitä, että kuinka syvällä ne kasvaa. Ja sitten varmaan syksymällä ja talven aikana sitten analysoidaan sitä, että miten ne toimii siinä indikaattoreina. Päivän teema on ollut vähän niin kuin Itämeren uhkia ja aarteita ja ainakin tuolla sukelluspisteellä niin mä koin, että se meni tuonne aarteiden puolelle, että siellä ihasteltiin niitä hienoja leviä ja tietysti koko sitä kaunista mereistä päivää ja sitten sitä jännittävää sukeltajien työtä. Sitten taas tietysti roskapajalla niin onhan se tyrmistyttävää, että miten paljon Itämereen kertyy roskaa ja siellä ehkä toivotaan, että ihmisten mieleen jää, että mikä on Itämeren yleisin roska. Se on tupakan tumppi. Ja sitten tosiaan nämä kauniit näyttelyt, niin nekin ehkä enemmän kertoo siitä Itämeren upeudesta. Että ehkä tavallaan se, että meillä on jotain ainutlaatuista, mitä kannattaisi suojella ja että meillä kaikilla on mahdollisuus vaikuttaa sen suojeluun. On olemassa yksi tapa, jolla voi parhaiten suojella Itämertä ja se on siirtyä vahvasti kasvisruokaan. Eli maatalouden päästöt on niin kovat, eli kaikki asiat, mikä tukee maataloutta, eli liha- ja maitotuotteiden käyttö, niin myös sitten vahvistaa sitä, että maatalous pysyy ennallaan ja sieltä valuu ravinteita rehevöittämään Itämerta. Witchfish on eläintarhojen yhteinen ponnistus tuoda esiin kalojen merkitystä meriekosysteemeissä ja sitä, että kaloilla ei mene tällä hetkellä kovin hyvin, koska ylikalastus uhkaa kalakantoja kaikkialla maailmassa. Ja se ehkä liittyy siihen, että me voidaan täällä myös kertoa kestävästä kalataloudesta, siitä miten kalaravintoa kannattaa hyödyntää omassa ruokavaliossaan. Ja tietysti, me ei olla akvaario, mutta meilläkin on joitain kaloja meidän pienissä akvaarioissa, minkä kautta voi valottaa tätä kalojen ja meriluonnon merkitystä. Korkeasaari.